No joo, täällä on alkamassa tämä Männärenkaan katkosvälyksen hiontatyömaa. Ohje sanoo, että pitäisi mitata tuuman verran dekkipinnan alapuolelta. Ja tämähän nyt tulee karkeasti dekkipintahan tämä vähän yli tiivisteen kanssa. Niin. Työkaveri on tulostanut tällaisen työkalun, että saa vaan kerrasta painaa tuonne nuoin. Ja sitten jos otetaan rullamitalla tarkka mitta tuosta, niin sehän on justihin sitä, mitä sen pitääkin. Käsi vähän heiluu ja tärrää. Joo. Otetaanpas laittaa. Ai että makiasti nasahti. Siellä on nyt rengas suorassa ja siellä nyt näkyy häävisti pieni välys, mutta kun tämä on öljyrengas, niin siltä oli annettu jonkunlainen minimimitta vaan, että pitää katsoa mitä se on. Mutta siitä nyt alkaa tämä hiontatyömaa sitten, että pitää tähän tellinkiin tehdä vähän vielä niin kuin vaste tänne, mitä kohti tämä niin kuin menee ja sitten vähän täällä, että se olisi niin kuin kohillaan joka kerta. Käsitöitä, niin saattaa olla, että tulee useampi eri laane, mutta eikö ne siitä tuu. Näin ne on silloin 22 vuonnakin tehty. Hyvin on mennyt. Tähän vielä sitten sellainen, että aina kun koneeseen liimaa tällaisen tarran, niin lähtee vähintään 20 pinnaa huohotuksesta pois. Uusi öljypohjakin on nyt valmis. Tai no, pitää vielä tehdä reijät tuonne, kun ei ole piirtäjä niitä muistanut tehdä. Oli tieroskin, niin tuolta joutuu pikkuusen vinguttamaan, mutta se nyt ei ole ongelma. Samalla tuli arvovaltaisia vieraita käymään tekemässä tarkistuksia. Meinas ainakin, että kuulerilla on iso vaikutus, mutta katsothan nyt sitten, mitä tuolla rupeaa männän päällä tapahtumaan, kun se saadaan siihen malliin. Semmosta. Sano jotakin nasevaa tähän loppuun, kun mä oon Eetullekin monesti sanonut ne. Hyvä oloinen kuuleri on kyllä. Ihan varmaan vaikuttaa. Joo, näillä mennään. Joo. No joo, 2 putkea jo nykäisin pois sieltä, mutta sinne on nyt kaikki putket kokeiltu paikalleensa ja menee ilman oorenkaja. Nyt voikin sitten pistää oorenkaa paikalleensa ja männärenkaat mäntiin kaveriksi. Tänne varmahan pistetään pikku tiraus 221 sikaa, niin vielä kaveriksi ja sitten vedetään paikalleensa putket. Katsotaanpa mihinkä malliin se vielä tälle päivää tulloopi. No niin, ne on nyt siellä liimauksilla. Nyt pitää lähteä välissä vähän hammaslääkärissä ja sitten laitetaan putket ja, ei putket, kun männät ja männärenkaan pariksi. Takapäässä on näköjään jo oltu vähän ronskimpia tuon silikoonin kanssa. Varmaan olisi vähän vähemmälläkin pärjännyt. No, sitä nyt on kuitenkin siellä. No joo, nyt olisi viimeiset männärenkaat ja kanki napsautettu paikalleen ja siinä on loput. Ja voi olla, että huomenna lätkästään sitten paikalleensa aamusta heti. No niin, siellä on ensimmäinen kanki reijäs ja pyörii ainakin vielä. Eipä se nyt ole muuttunut muuta kuin nuo pultit. Laitettiin vähän erilaiset. Ja mahtuu pyörimään. Ja muuta kuin jatketaan. No joo, siellä on nyt veipit paikallansa. Ja männäkin, että niitä ei jätetty pois. Onko isälle jotakin nasevaa tähän? Ei. Sieltä ne taas kerran on paikalla. Joo. Meni nurin koko homma. Ei vaiskaa. Kytkin on kasattu sinne. Jakopää on kasattu ja ajoitettu.
niin kuin aikaisemmin oli kiertokanget ja männät on paikallaan. Se äsken liimasin nuo öljypohjan pinnapultit, että vähän säästäisi kiertäjiä lohkosta. Ja siinä on pumppuja. Huomenna pitäisi varmaan laittaa kansi sitten päälle ja öljypohja. Jos joku kysyy, että minkä takia täällä ei ole sitten pinnapultti, niin se on tuolla alumiinista, niin se on ehkä parempi, että ne pidetään pulttina vaan. Ja takapäässä on sitten sama homma. Ei mitään, jatketaan huomenna. No joo, siellä on nyt kaikki niin, että ruvetaan laittamaan kantta kiinni. Siellä näkyy Pyryn uuskomia hitsaamaan öljypohja. Tiedä, pitäisikö siellä laittaa vähän tarroja vielä. Katsotaan nyt, olisiko Asini vai Oberi. Täällä on sitten nämä C-renkaat viimeinen yritys saada pitämään liekkirenkaat. Tai sylinteripaine oikeassa paikkaa. Ei näitä ole taidettu näyttääkään videolla sen kummemmin. Tämä on tällainen, mikä on tänne sylinterihin päin auki. Tuonne menee osaksi sitten sylinteripaine, mikä kanssa tiivistää tätä lisää sitten. Katsotaan minkälaisia on. Kallihi ainakin oli jo se muuta, mutta jotakin on yritettävä, kun ei vielä tullut Reutsin moottoriin. Siinäpä on kansi menossa nyt tuonne paikan päälle. Siinä on pikkusen silikonia levitetty noihin nestepaikkoihin molemmin puoliin. Semmosta. Ei muuta kuin hattu päällä. No joo, siinä on nyt kansimomentis. Laitettiin vähän löyhemmälle kuin aikaisempina vuosina, kun meille on sanottu kokeneempien ursusharrastajien toimesta, että sekin rasittaa vähän kannenpulttia, kun on likempänä 200 newtonia. Vai mitä mieltä isää? Miksi se vähän tiukemmassa on sinun? Joo. Nyt vedettiin 108.4 ja tehtaan arvo on 184. Ajattelin, että se nyt silläkin pysyy kuitenkin, että vähän helpommalla pääsisi sitten kannenpultit. Jos siinä on yksi syy sitten, minkä takia ne rupesi halakeilemaan, tai nuo hyllyt, mutta vanhalle lohkollekin meillä on yhdenlainen käyttötarkoitus olemassa, mutta kerrothan siitä joskus sitten. Siinä olisi nyt käytetty vesiruiskupumppu auki. Ei ainakaan vähän tuollaista pientä korroosiota näkyy, mutta ei mitään vakavaa. Ja täällä ei näy muuta kuin vähän vanhoja jälkiä tuolla pesässä, mikä on silloin 1,5 vuosi sitten siivottu pois. Ja täällä näyttää hyvältä, ettei ole yhtään niinku märännyt. Toki tuolla vesipesässä voi pientä näkyä, mutta en nyt usko, että se niinku tähän vaikuttaa. Ei se sellaista erikoista tai niinku isompaa, että se voisi liikkeelle lähteä, niin sellaista sitten taas on. Mutta ja lamellikin näyttää, että ei ole jumis, niin voi sitten vaan pistää luukut takaisin kiinni. No joo, nyt olisi damperin napakit pultti vedetty momenttiin 310 ja naksu päälle ja liima välissä. Tässä saattoi löytyä pikku vika tästä, kun tuo on tehty ja sitä on läpätty, niin sitten siellä on kiila vielä paikoittamassa sitä tässä kohtaa karkeasti. Rupesin ihmettelemään, kun se on niin kauhean lenkku, kun se laittoo tuohon, että se vähän niin kuin nylväs näin siinä, vaikka siellä oli se kiila, rupesin sitten valolla katsomaan takaa, niin tällaiselta matkaa näkyy valo täältä ja täällä oli pimiää ja kiilan kohdalla oli sitten kans pimiää, että se siitä kiilasta kantoi. Mä siitä millin päästin pois ja nyt se painui sinne niin kuin kuuluukin. Että siinä on näkynyt vähän sellaisia jälkiä, että tuo on liikkunut ja se on sitten ollut
pulttikin löyhällä syksyllä, kun on auottu, mutta katsotaan mitä se nyt sitten on. Että jotakin ainakin koitettiin taas muuttaa, toivottavasti parannut. Semmosta. No joo, nyt olisi venttiilikoneistokin kierretty sinne. Tässä vielä tähän ne levyt liimata, niin saisi laittaa venttiilikopa päälle sitten. Otettiin aikaa kauan, kun menee moottori laittaa. Se, joka arvaa oikein, saa käydä omahan piikkiin Roadhouses kaffilla. Mutta annetaan se laittaa tunnin aikaikkuna. Mutta joo, moottori on nyt siellä paikallansa ja mä eilen tänne pistin nämä venttiilikopan välikannekin liimauksia ja kasasin venttiilikoneistoa. Tuon verran pitää siirtää menoreikää, kun tänne vaihdettiin Oorenkaan niiden omien paskatiivistehien tilalle, mikä länähtää, kun niitä vähän käyttää. Joo, siellä on nyt jyväreijät. Siitä se kasaaminen pikkuhiljaa jatkuu. Nyt pitäisi vähän vesiruiskuun käydä tekemässä letkua tai teettämässä letkua ja tuonne ehkä vaihtaa vähän nippaa, mutta katsotaan. Eikö se siitä? No joo, sinne olisi nyt virrat pyöritetty, öljy pyöritetty ensimmäisen kerran kotitekoisella öljyasemalla ja äsken pyöritettiin sitten tartilla vielä, mutta ei siellä näköjään enää. Ei ainakaan tökkinyt tuossa, kun tartilla pyöritti niin moottori kiinni, että voi olla, että saa seuraavana päivänä tai huomenna ottaa savut kun vaan pistää tänne suuttimet ja suutinputket ja imusarjan ja pakosarjan, että ei kauaa mene siihen, että saa tärähyttää. Onko isälle jotakin mieltä tähän loppuun? Ei kai siinä mitään. Joo. Ja nyt videon katsojille tiedoksi, että elethän nyt taisi olla 25. päivä huhtikuuta, kun tämä tapahtuu, että nämähän nyt tulee jonkun verran jälkijunas, mutta kylläpä sitten Facebookin puolellakin on jotakin päivitelty. Vähän on huonosti tänä talvena tullut mitään laitettua, kun ne piti niin kauan odottaa niitä sylinteriputkia, että ne sai, ja nyt kun ne sai, niin on sitten kauhealla tohinalla koetettu tehdä. Täällä on tämä, minkä Riku teki sen komia hämähäkin tähän näin. Tällingin tankille, vesi- ja polttoainetankille. Siinä on pikkuisen letkutuksia muutettu, mutta kaikki on fine. Tuo on ainut ei kiiltävä letku tässä koneessa, mutta kun se on piilos, niin se saa olla. Joo, ei kai siinä jatka sen kasaamista, niin saadaan otettua savut joskus. No joo, siinä olisi vähän kasaatu taas lisää Ei puuttuisi oikeastaan enää kuin vetet moottorista ja sitten laittaa lämpiämähän, niin saisi ruveta kokeilemaan käyntihin sitä. Pakoputki nyt toki pitää laittaa, mutta täällä kaikki sopii kivasti. Pyry on siinä vähän hitsaillut ja hyvin liikkuu vielä. Ja tästä tulee sitten tukirauta vielä tänne näin, niin tämä ei pääse keikkumaan mihinkään tuosta. Tästäkin tuli kyllä komia tästä polttoaineen ja vesiruiskun tankin tällingistä. On hyvä ja saa äkkiä irti koko paketin tuosta, niin aina vaan kaikki paranoo, kun vähän kehitellään jotakin. Ja Rikuhan tuon tosiaan teki kovilla sunnuntailisillä silloin. Joo. No joo, nyt pitäisi pyörittää suutinputkelle vielä nafta, niin saisi vetää ne kiinni ja sitten kokeilla käyntiin. Katsotaan kuinka käy. Joo, se kun jos tässä todetaan, että ei ole mitään ihmeellistä, niin sitten saakin alkaa laittamaan maksekuun kiinni. Siihen toivon mukaan saadaan Eetulta apua, että se tulee tekemään johtotöitä siihen. Isäkään ei ihan vielä sen päälle ymmärrä, vaikka se on joka ilta lukenut pari sivua sitä käyttöohjetta. No joo.
No joo, öljyt on laskettu pois ja suoratinta katsottu. Isä lähtöi jo masentuneena pois, kun oli suoratin aivan kauhian näköinen. Ei vaiskaa tällainen, se on aina ensimmäiset pari kertaa. Että ei siihen kuitenkaan rautaa niin kuin on jäänyt. Ja se on tuo on sitä pölyä ja paskaa, mikä sieltä ei ole kaikki lähtenyt pois, kun on pesty. Tai sitten oli jotakin silikoninölliäkin. Että ei ole vakavaa sen suhteen, että täällä on tällainen tilanne. No joo, suoratin on pistetty takaisin ja täällä on venttiilikoneessa tuohon katteltu. Kaikki ainakin yhtäkkiä vaikutti olevan ok siellä, että välykset oli pysynyt mitä oli laitettukin, että katsothan nyt mitä ne sitten ensimmäisen veron jälkeen on Ei siinä nyt kauheasti enää sitten ole ennen kuin se olisi kisavalmis, että kuuleri pitää sen verran käyttää pois, että tuohon hitsethän latanpala ja siitä tulee tänne putki sitten, että se ei pääse keikkumaan näin päin tuo kuuleri. Ja sitten pitäisi alkaa maksekua laittamaan, että sellaista ohjelmaa sinne vielä on. Ja sitten vielä jännä nähdä, että kuinka paljon tämä Kylmälä Customsin tekemä pakopesän suojaus auttaa turbiinin toimintaa. Että turbo pyörii oikein vinhaa, kun siellä on lämpöä. No joo, alkaa olemaan kohtuu hyvin läjässä. Rupeaa olemaan maksekun asennuksia vailla enää. Oiskohan tuossa kova bondori meille, kun on samoja väriä. Tuli vesiruiskun paineen mittaukselle tällainen tinattua. Pitäisi nyt pistää se tuohon nuo. Ja sitten siinä nyt on vielä tuo mekaaninen, että kun sen säätää tässä näin, niin sen saa helposti sitä katsottua. Semmosta tässä on tehty. Joo. Kyllä se siitä vaan valmistuu. No joo, tänne on se pitää Jakke tullut tekemään kytkentä ja maksekulle. Joo, siitä pitää nyt ruveta laittamaan joo. Perusmaalaisen teippihoja. Täällä on, niinpä, täällä on pistetty esille kaikki paperit, niin on helppo lukea. Elikkä täältä pystyy katsomaan, mitä on missä. Porrastetusti. Joo. Joo, semmoista. Joo, siihen tulee nyt vähän tiedon kerjuuta. Ei kun tiedon käryä. Niin, eikö se ollut tästä niin 60 kilometriä toiseen suuntaan, niin oli tiedon käryä. Joo, siinä oli tiedon käryä, jopa 70 kilometriä. Joo, jotakin sitä luokkaa. Vähän Pietarsaaresta eteenpäin. Ai, Joo. Joo. On siinä operaatiota. Oo. Tänne se on älkää välittäkö noista mun johtotöistä, ne ei oo mainita. Siinä on makseku. Katsotaan, jos niin joskus niin nuokin jäisi pois tuosta ja se olisi sitten, kaikki tulisi vaan tämän kautta, mutta otethan nyt tärkeät tiedot ensin tuolta ja mikä sulla talvella päivitethän lisää sitten. onko tuo iso D Daniel? Kenen Danielin paineita tätä pitää? En tiedä. Mikä tuo D on? Diesel. Onko tämä ölppä? Täällä tehdään nyt testiä, että paljonko menee kuuleriin vettä. Tyhjäthän se pöttiihin sitten siitä. Täällä on kans vähän tehty kytkentöjä maksekullekin. Komia tuli. Kiitoksia Eetulle, kun oli tekemässä johtotöitä ja sukittamassa ja laittamassa liittimiä. Hyvä tuli. No joo, mittaukset on nyt suoritettu. Masentuminen koettu. Meillä oli hieno kuvitelma. Olisi joku 80-90 litraa ollut tilavuus, mutta jäätiin alakantti. Haluaako isä sanoa paljonko sitä oli vai? Pidetään nyt jännityksessä vielä. Mutta tässä on se positiivista, että sitä on sen verran, että me voidaan vaihtaa se vaikka joka vetohon sitten. Vaan kun saadaan kaattori jostakin.
Isä on ollut niin vastahan sitä, että nythän on syy homma tässä. No joo, onkohan se? Isä on tekemässä viime hetken säätöjä forspyyhin tuolla. Kokeiltiin vesiruisku vielä samalla. Kaikki vaikuttaa pelaavan. Moi! Täällä on nyt kone lastattu kesän ensimmäiselle testireissulle ja otettiin pakasti mukaan, kun niin siellä on meille jäätelöäiteet pakannut mukahan, että jos onnistuu, niin saadaan siinä auringossa nuolaista tuutti. Forspyyhin päästy ja täällähän on rantakin paikalla tai rannat. Ruvetaan ottamaan pikkuhiljaa konetta pois kyytiltä. Äitikin on laittanut hanskat käteen syntymäpäivän kunniaksi, että saa tehdä töitä. Tuolla näkyy sitten kauempana Tregerin kone, ne on vähän muuttanut sitä talven aikana. Tää on niinku normaali setori höyryä aina jostakin. Meilläkin on kokemusta aiheesta. Oh! Oi saatan. No joo, siinä on pakosaria laattialla ja tuoppari kun sitä valoa tähän. Ei tuo luonnonvalo tuu tänne. Tiedä kuinka se näkyy, mutta jos tästä nyt katsotte kanavaa siellä TV-ruudun tai puhelimen toisella puolen tuonne kello 11, niin siellä kuohuaa moottorin jäähdytysvesi. Eilen kun käytiin siellä, mikä tämä nyt on, Forspyys testaamassa, niin ihmeteltiin, kun tuli niin perkeleesti nokisontaa pakoputken päästä. Kun ruvettiin lämmityskäyttämään, luultiin, että oli mennyt vaan pesuvettä sitten sinne pakoputkeen, niin se onkin näköjään mikä tämä nyt on, seetin tykö on halki tuo kansi sitten, että sellainen juttu tähän mitä nyt on aikaa. Olisiko se ollut lauantaina pitäisi ajaa tuolla Lievestuareella, mutta katsotaan nyt mitä tässä sitten keksitään. Diagnoosi on ainakin tehty.